Okei, eli Steel Huntersin nähtä jotain leploja ollenkaan nyt talteen, niin mä nyt satuin tuosta tekemään tollas, eli voitin sen ja Leivenillä. Mä oon tehnyt toisen voiton ottanut tuolla Valkyrjellä. Mutta kun tää ei nauhoita niitä, niin mä en pysty ottamaan myöskään replasta sitä peliä, harmi paikka. Mutta niin. Tossa, niin, mutta kumminkin niin tästä saadaan kumminkin se palkinto. Palkinto niin vihdoin viimein. Ja tuolta näistä, no totta kai. Jos venäläinen taas Autolaadei tai AEB, joo ei kiitos. Eli venäläinen. Tästä tämmönen. Noin, ja vinkajaas. Ketään ei ole tämä vaan. Ja sovietti ja ysi. Eli tämän näköinen vehje. Crew. Heitetään se saman tien meni parakeihin. Ja sitten mä taitan tuolta vielä kymppitielin. Tosta noi. Send. Ja 277. 277. 277. 277. Okei, just. Eli tosta noi tulee tänne crew. Excel oli, otetaan tuolta joku erikoinen, koska tää nyt ei koskaan lähde tallista. Eikö se on priisettäjä? Joo, toi on oikein hyvä. Apply and exit. Eli nyt tää on tän näköinen tää vehje. Ja sitten täältä, jos mulla riittää vaan rahat. Vehicle hit point, suspension, durability, suspension, API speed, se voisi olla itse asiassa, jees. Tois alettia vastaan. Nyt onkin paha. Tuosta tulisi lepäispiiriä vielä lisää. Ei toteuta ainakaan. HE. Ja crew ei menisi niin helposti rikki. Mä tykkään tuosta epäispiidistä. Kolmekymmentäviisi epäispiidi. Ai ai ai, kumma maata, kumma maata. Apply. Sitten ottaa vielä toinenkin tollanen. Tästä tehtäisiin tällainen kestävä. Apply. Ja tuonne totta kai filepapereista reload time. Ei niin ole mitään muuta vaihtoehtoa tuossa. Sitten ammo. High Explosive 2, kuulostaa ihan hyvältä. Noin, apply. Tuo on ihan oikeassa kohdassa. Sitten ei ole premium tankki, eli toi. Oi kiesus. Apply. No niin, nyt se on täysin laitettu kuntoon. Eli tällainen, tällainen tankki niin tuli sitten talliin tuolta Steel Huntersista. Ja
lähdetään kokeilemaan. Joo, eli nyt ollaan tosissaan, missä me ollaan? Highwaylla, standardiottelu ja T9 Maximi. Köyseän puolet, törkäseen puolet, ja tossa on tuo minus 7772. No niin. Ja Starlight Kamolla, sen mä sain sitä, ei Twitch Primeista, mutta kun mulla on se Prime Video, niin sitä tuli palkitaan sitten in-game katovana tällainen. Kamoni laittoi se siihen, ja sitten tietysti yksi kuski tuli, mutta se meni puolalaisiin mediumeihin. Joo, miehistö asuu tuossa paljon parempi, mutta toivottavasti mä jaksan pelata täällä, että mä olisin miehistö ylöspäin, kun tää on 277 miehistö. Ah, mulla tuli taas. Näin. Ja tuossa toka ottelu, ekas ottelu, mä huomasin, tässä on 11,9 sekuntia latausaikaa. Se on aika pirun pitkää. Eli se on sellainen juttu. 440 kumminkin alkodamake, se on kiva. Ne antoipas jonnekin, ne tossa on vielä high explosion toi. Eli näin, ja sit tossa on toi iso koe jossain jo automaattisesti. Ja kaupunkihan mennään. Ollaan ensimmäisenä linjassa, vaikka tää ei mikään hirveen nopea. Mutta ei tää nyt ihan niin älyttömän hidaskaan. Ja nyt ei totta sitä Steelhuntteessa tai muitakaan noita pelata enää, koska se 12 tokenia, mikä tähän tuhlas, niin se on tankkios 12, eli sitä ei kumpi kaikistaan innosta mua. Se sitten saa futuun 4 tai toi AEVissi. Ja täältä katsotaan, että tulee ai 263, se on sellainen TD, missä ei tupaa sellainen järkyttävää hyvää. Tää tähtäkin on pitkä, katsotaan. Osu! Osuit mua telaa. Mun vuoro ehkä, mutta 1,9 sekuntia latausaikaa, niin se on kyllä aika voinut. Vielä, nyt saadaan vihreäksi. Kiitos. Ja osu. Angoittaa vielä vähän se, että jos se meinaa ampua minua. Ja nyt mulla on hiitti. Käänny ja osu. Ja vedetäs high explosion putkeista varten. Nyt on aikamoinen lypäs kyllä meidän kimpussa. Ja meillä on vielä se, että kunnolla tuonne... Ja siellä pistettiinkin sossia sun muuta. High explosion putkes vartas takaisin AB. Ja sitten mä olisin voinut käydä ehkä sen ampumassa tossa nopeasti, jos olisi viihtynyt. Nyt pitää tossa... Tässä, valvoa tätä kulmaa, koska siellä alkoi tuo TD. Se, että hyvässä pääsi ampumaan tänne näin, eli nyt joudutaan olemaan sitten näitä vastaan tässä, mitkä tuolla on tulossa flänkkäämään, ja tuolla on tulossa vielä kasvava poukka. Eli aikamoissa shitissä ollaan. Meillä on täällä näin TD, mikä ei kestä mitään, konku ei kestä jotain. Nämä on vasta tulossa täältä. Eli ollaan aika pahassa liemessä. No nyt mulla on AP putkessa, toivottavasti mä en tehdä. Tuohon kylkeen yksi laukaus vaan. Sieltä tulee CS. Viisusi. AFC on mua telaa. Me ei se vain yksi kojeton tuonneksi pojaa tuossa vaiheessa. Mitä näkyy? T3-pöppisen tykki toinen takaosa, kiitos. Takaosa kylki. Sitten jos varmaan meni high explosionkin läpi, mutta ei sitä. Tuo pikkutalo saa, sitä mä en ole pois tieltä. Ai itse toista pitää ampua kyllä tarkemmin. Nyt ei saa pöytä tuosta pulmasta yhteydessä, edelleen on se TD. Nyt on ongelma, nyt taas on kaksi meitä. Pakko pöytä kulman takia toivoa, että tuolla TD tai tarkisti. Ei ollut. Ai, olisi voinut tärätä tonkin tarkemmin. Se olisi voinut auttaa. No nyt sulla on AE-face. Se pitäisi saada pois, jos joku muu ei ammu sitä. Joku muu ampui sen just kun mä painan nappia. Ja CS, viisys tulee kippuun. IS-6 täytyy ampua.
nyt muut kyettiin selkä sun muuta, nyt on pakko tehdä tämän peliliikkeitä, antaa suoraan eteenpäin, että ollaan tänne ja jonnekin tonne. Otetaan täydestä pois, koska mun alkaa liittää siihen öitään kääntyä. Koitetaan äkkiä tuosta lataa ja kääntäty panssa Edmund Bremun kylkeen. Edmund kylkeen, kiitos. Ja no, nyt saatiin siltä kylki minuun päätä. Noin. Ja sitten pieni wiggle, jos se meinaa ampuu. Mua ei meinaa. Noin. Sitten seuraavanakin T30 au. Ja 753. Niitä kahta vastaan, niin... Sitten 32. Käyn noin nopeasti laitossa. T30. Oh, nyt on kaksi ilmaukset, tuli niin nopeasti kaksi laatia peräkkäin. Mutta tollanen tankki, 3700 damagea, sitten spotti, vahva spotti, niin tein katasin tota assistia. Ja 2000, no melkein 3000. Ja oli mut rupea tappua, tossa oli noin oikeasti niin kuin, ei ollut hetkeäkään miettimisaikaa, että tuo nyt täytyy täysin intuitiolla, niin tota, kohtaan vedetään. Tuossa on muutamat huonot laukaukset, siinä oli hyvä blokki siltä yhdeltä, kun se IS-6 mitäkin ampuu, niin se blokkasi sen kuulla. Se oli ihan sitten tehty. Tuolta, mikä sitten olikaan? Joku tankki se oli. Ja siinä on T54 ja sitten mäkin klikkasin tänne näin, että hei, jota, käpätkääs tästä nyt tankkia voittaa. Meillä on 95 toinen, niin tota, periaatteessa, jos pysäytäisi tähän näin. Eli jota toi, nää on täällä, niin jos nämä kaikki lähtee täältä, niin saa ehkä tuhottua nää, jos me ei käpätä. Ja sitten nämä kaksi on yksi. Eli jota toi, muuten meillä todennäköisesti olisi voittava puoli ollut, mutta siis se ongelma on, siis kaikki lähtee tuolta, niin saa tilastua nää, ja sitten nämä on täysin auttamatta myöhässä. Eli sen takia niin saa hyvä käpätä. Tuossa lähti vielä kuuntelemaan kaksi tonnia. Meidän fyysikko vaaleanpunaisessa elkissä. Kahdella lailla fyysikko. Mut tollanen ottelu tohon noin. Ihan kiva tankki. Joo, eli tota, siinä, no toi oli eka peli sillä. Sen ettei mennyt mitenkään kovin erikoisesti, että tuolla oltiin niin kuin tossa. Mutta tässä on tää peli, minkä mä nauhoitin, eli tota... Apply, kyllä kiitos. Noista ei ole mitään väliä. Tonnin toi jota, expo-juttuja. Porneli damake. No, aika hyvä, että makettakin tuli vedettyä. Ja sitten, no joo, mutta toi... Ei tää kyllä mitenkään rahaa tee. Tuollaista pelistä tuollainen bonus vaan, niin... Mutta ihan, ihan kiva tankki kyllä. Katsossa siellä... Ehkä mä nyt lopetan pelaamisen, kun paljon peliä tuli pelettyä, niin Steel Hunters loppuun saa liittää nyt kyllä tällä päivällä. Ainakin tää hetkeen. Mies tossa on saanut parempi, niin sen takia täällä menikin tänne. Mä toivottavasti jaksettua pelata. Vaikuttaa kyllä ihan kivalta tankilta.